Joo. Ei, Crafteri lähtee tuota selppää, jää. Freestyli, joo. Maa, pitää kuitenkin kertoa vähän tästä, joo. Oman valmiina vetämään kohta tyylini, jää. Ja toi kaikki menee purkiin, jää. Let's go, viisnettiin, mä lähden takas tästä räppäämään. En mä tiedä, osaanko mä tätä tosi kovasti vetää, vaikka mä tosi kova yritän vetää tähän näytön äälle. En mä tiedä, valmistelenko mä jälleenkään kerran mitään kunnollisia sanoja. Mutta pääasia, että jotenkin ne tähän biitin menee, koska jos ne ei tähän biitin tuu menemään, niin se tulee olemaan automaattisesti huono. Onneksi mä osaan ajatella saman aikaan, kun mä räppään, koska se on hyvä juttu. Freestylis on just se kyse, että saa vedetty tosi kovat tyylit. Mä en tiedä, tuleeko tästä biisissä mitään breakdowneja, koska mä ainakin sen alun katsoin, et miten nopeasti mä olisin sen voinut tehdä. Mä en tiedä, onnistuinko mä siinä hienosti, mutta ainakin mä pystyn nopeasti vaan vetämään. Nopeasti mä pystyn vetää kaikkea tosi kivasti, mutta mä en tiedä, miksi mä tällaista tässä räppään. Toivottavasti tää on yhden otin arvonen, koska en jaksaisi monta kertaa uudestaan. Ja jos tää kuuluu, niin mä laitan passot päälle, mut toivottavasti tästä ei tule mitään ongelmaa. Mutta jos se nyt haittaa, niin se ei ole paha asia. Mä oon räppäri, mun pitää käyttää kaikki stereotat kuvemmalla.